siis on Muveks tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa me on taas kuulkaas uimassa ja märkää on. Päivä on 4.9. ja Sampossa toimii tosiaan nyt hälyttimet ja muut vipstaakit. Säiliövalokin toimii, se pitäisi vaihtaa kyllä lediin, se on vähän tehoton ja sillä lailla. Ja iskän kanssa täällä ollaan. Puidaan tällä meidän vanhalla Sampolla. Iskä on vielä puhelimessa tuosta olevan kyläläisen kanssa. Ja automaattiohjauslinja luodaan nyt. Ja mä siinä tein jo avauksen ja näin päin pois. Mä ajattelin, nyt voitais alkaa sitten automaattia käyttämänä. A-piste ja koitetaan ajaa nyt nätisti, että automaattiohjaus ajaa samalla lailla. Vähän täällä meinaa olla muroa täällä pohjalla. Ja tosiaan märkäähän tämä nyt on muutenkin. Eilen on satanut. Nyt me hirosta viimein aloitettiin. En tiedä, olisiko kannattanut vieläkään, mutta huomenna taas sataa. Mutta sen jälkeen ei ole tiedossa, että mutta huomenna sataa, niin ajateltiin, että korkatahan se nyt, katsotaan millaista se on ja näin päin pois. Jolloin niin kuin nilujalla tuo puintikela pyörimättäpöytys, se menee puhallimme, eli se on noin 1100. Puhallin on 800 kierros, on vähän päälle, se saisi olla vähän enemmän. Ja puintiveli 9 ja tuulen suunta oliko kakkonen ja mitä nämä nyt oli nämä säädöt sitten meillä ja automaattiohjaus tosiaan jostain nyt vähän valittaa signaalihäiriöitä, siitä en tiedä missä sitä tekee, se toimii kyllä moitteetta vaikka sitä valittaa. Mä en ole päivittänyt tuolta muuten, että voi olla että sinne on tullut päivityksiä, mutta se toimi tällä keväälläkin tällä versiolla, niin mä ajattelin että en päivitä jos tällä toimii, mutta se voi olla, että auttaisi, kun sen tukiaseman vaan uudelleen käynnistää, niin ei enää valittaisi tuolta häiriötä. Se on tuon oma tuo RTK-tukiasema, niin se välillä aiheuttaa tuota. Mutta joo, tää on tää oma Sampo 2045, tosiaan minun on tää automaatio, että naapuri on puimassa sillä toisessa paikkaa, niin kummatkin on nyt kyllä puimassa ja puintikunnossa ja näin päin pois. Siinä oli viettopinnat, eli ne Kelalta seuraavat, niin oli vissiin vähän huono sapesi. Yksi oli meidän irrotakin ja ei meidän ole sitten lukkiutua ja tuolta. Sillä lailla tässä käännettiin elevaattorin ne läpät tai ne, jotka kuskaa sitten viljaa elevaattorilla. Ja siihen toiseen vaihdettiin kokonaan uusi ketju ja koko helahoito. Tähänkin ostettiin se jo valmiiksi. On näihin nyt laitettu jo rahaa, mutta nyt nämä on kuintikunnossa kyllä. Että. Ja myös ne viettopinnat siinä toisessa on aika ohuet, mutta kai ne nyt vielä toivottavasti menee. Toivotaan, että menee tämän syksyn, mutta täytyy sitten varautua ostamaan uuden. Ja ajonopeus meillä on siinä neljän alta. Mitä hitaampaa, sitä parempi teoriassa, etenkin kun on näin märkää ja tälleen. Että mennään kakkosella minimiä, mitä tällä pääsee, ja ykkösellä pitäisi olla tavallaan vauhtia niin paljon, että on vähän hankala pelata ykkösellä. Tällä kakkosella menee niin hiljaa kuin voi, niin antaa teoriassa aina melkein mitä vaan voi, ja näin, niin on niin hyvä. Mä nyt en säätele pöytää sen enempää tässä, täytyy muistaa tuo automaattiohjaus nyt sitten. Mä laittaa piste B ja sen vinolinjan niin sanotusti, ja laitetaan se siinä sitten seuraavaksi, kun tässä menee, niin se olisi toiminnassa. Otetaan täältä tänne näin ja sieltä piste B ja sitten nyt kun keritään, niin tallennetaan se ja niin kuin nimetään linja ja tallennetaan jo näin. Hyvin niin kuin terä kuitenkin leikkaa näin komiaan jälkeen, että tekee vähän täällä on tosiaan pehmiä. Renkais on nyt aika paljon ilmaa meillä, että tavallaan sehän riippuu niin
jokaistakin, kuinka paljon niissä kannattaa olla ilmaa. Ja tavallaan saa mahdollisimman matalillaan kannattaa ajaa, mutta ei sitten liian matalilla, että sekään ei ole välttämättä hyvä. Niin, no, tällä hetkellä on kaksi paaria. Tuo välillä tuota, kun toi torvi vähän päästää, niin sitä valittaa. Puimuri on tosiaan puhurassa. Mulla nyt ei ole dronea mukana ja näin päin pois. Nyt ei tähän videoon saada dronematskua. Tää on vaan tällainen puintien aloitus, lärpättelyvideo. Iskä on käynyt kans katsomassa puintitappiota ja näin. Se voi olla, että seuloja sais pikkaa sen aukaasta. Se säädettävää. Kumpiseula sen nimi nyt sitten ikinä onkaan. Mutta joka tapauksessa säädettävää seulaa ehkä sais pikkaa sen aukaasta, jos jotakin. Että tosi puhdasta kyllä pui, ettei kyllä koskaan oo. Mutta vähän pikkaisen oli puintitappiota, että voidaan kans käydä katsomassa, vaikka kun ollaan Pyhyjöellä. Voidaan pyhjäämään sitten vaikka siihen kärryn taakse. Sillä lailla, että varmasti mahtuu. Automaattipysäyksen linja. Ihan sama. Laitetaan 04 09 23 päivämäärä siinä tuolla lailla vielä, niin voi sitten liki saman nimisiä tehdä muitakin. Nyt voi laittaa melkein vaan päivämäärän ja paikan jotenkin tosi lyhyesti, niin sillä lailla saa, että kun ei sinne ei tonne saa samannimisiä ja kun ei sieltä tule poistettua niitä vanhoja oikein, niin olisi kyllä varmaan hyvä, että se lataisi nopeammin. Kyllä, kun sieltä poistelin noita vanhoja. Tähän mä välillä sammutin tämän, kun mä tein ensiksi toisella kierroksella jo linjaa siellä ja mä unohdin sen sammuttaa, mä tyyliin täällä kohdassa vasta sen niin kuin sammutin ja sitten, että voi paska, pitää tehdä uudestansa, että jotta tuota, kun ei se oikein toimi silleen pyörtämällä sillä lailla, niin sen takia se ei ole tässä kohtaa. Tiedän, miten hyvin kamera näyttää, miten hyvin siihen näköön, mutta lasitkin on vähän likaisin, niitä ei tullut puhdistettua tuonne säiliöön näin, kun aurinko tuolta paistaa, ei näe kyllä yhtään, mutta onneksi nyt se toimii se säiliövalo, ei kun toi hälytin ja valo. Mutta tosiaan se säiliövalo pitäisi laittaa tehokkaaseen LED-versioon, voisi olla ihan jepa. Mutta se on jo tans toki myös hyvä, senkin takia se tuntuu niin tehottomalta, kun siinä on ne pleksilasit ja näin päin pois, kyllä siinä nyt näköön, mutta tehokas LED-versio voisi olla kova. Tässä oli joku P2151V tai joku sen valo, en muista mallia, mutta kai sitäkin mä luulisin, että sitäkin olisi LED-versiona kyllä. Implement-kalibraatio mä en oo tälle tehnyt, eli tätä pöydän kalibrointia, mutta se voi olla, että se menee samalla säädöllä kuin ennen. Aika näyttää. Aika täytehentäjä tuloa tässä. RTK-tukiasema on tuossa. Se on niinku, se tavallaan siinä niinku yhtä aikaa siinä pitää sitten varoa siitä sitten kun pui, niin siinä on tosiaan toi tukiasema ja sitten siinä on salo ja kaivo. Jotain näkysäiliö, kun nopeaa tuollaisen vilkaisen reki. Jes. Sammutetaan siitä turhaa pöytä pyörimästä välillä. Ja nyt vielä tästä päisteistäkin vaan. Katson tuolta vähän miten menee renkaat. Asetetaan turhaan, että no, tästä pöydänkin pyörii, että turhaan tuota meni.
jokainen taka-akseli, kun että väännetään renkaita paikallaan tai tuolla lailla tiellä, kun ne on rasituksella, että joutuu vastaan hanttiin laittamaan, niin ei tehdä sitä. Mutta hommat vaikuttaa pelaavan hyvin nyt kaikista huolimatta. Valitettavasti, no kosteusmittariakaan nyt ei ole, mutta tuntee kädelle, jotta märkää on tavara. Käydään katsomaan millaista se vielä on ja katsomaan vähän puintitappiotilannetta ja sen jälkeen tämä video olisi tässä, ettei ei tule aivan liian pitkää videoa, niin otetaan yksi tällainen täyttä soittoa. Mulla on muuten uusi ääninauhuri ja mä nyt käytän mun firman mikrofoniakin, että tai tätä lavaliermikkiä, että äänen laatu pitäisi olla luultavasti parempi kuin ennen, mutta tää on mulle ihan uusi ääninauhuri ja tätä kombinaatiota mä en ole muutenkaan käyttänyt, niin se ei välttämättä ole heti parempi kuin ennen. Mutta tavallaan se teoriassa pitäisi olla parempi, mutta se ei vaikuta, se ei tarkoita vielä sitä, että olisi. Ja säiliöisi ihan hyvin tulee tavaraa. Kuitenkin. Tää vissi joku pari hehtaari lohko, mikä tästä kotopellosta otettiin täältä peräpäästä. Unohtui mainita sekin, missä ollaan puimassa, mutta tätä rödhentiä, regeohraa. Rege-ohraa. Mennään tosta katsomaan sitten vaikka puintitappiotilanne. Siihen pitäisi mahtua koko tyhjöä. Tuolta vähän katsomaan jotain tavaraa, millaista on tullut jo. Sitä nyt on samoilla säädöillä ajettu kyllä, että no, ei se sen erilaisempaa ole tuossa olla taempana, mitä äskenkään puitiin, että on kyllä niin kuin märkää. Tuoretta on. No tällaista. On siellä vähän vihriääkin tikkaa se paikkapaikoon ja kyllä saa kuivata. Tossakin on niin joku itu, ekujaa ei ollutkaan. Paikkapaikko on ihan vähän ituakin. Juman kautta, kun on pehmeä, oikein pehmeä, semmoista tuoretta. Se on se valamista, mutta kun piru on märkää. Semmoinen. Tämä on kyllä komia, kun se on puhuresti. Täytyy alkaa aina ennen puintia pesemään. Käydään katsomassa vielä tuolla sammutetaan välillä tuo tyhjöön. Ollaan siitä sitten automaatilla ajamalla. En tiedä kauan tuon edes kuvaako se edes ennen. Kai se kuvaa. Mä luotan siihen, että se kuvaa. En tiedä yhtään itse, että paljon se on akkua. Kello alkaa olemaan pian 8. Kuvaa. Kyllähän tää kun käyrähän kattomassa. Kameran käteen. No täältä niin ei oo ainakaan tuota pakkihommaa. Löydettäisikö me täältä? Tavallaan täältä pitäisi mahdollisimman vähän löytyä siemeniä, mieluusti ei yhtään. Miten se oli, että käden alueelta ei saisi löytyä niin kuin kovinkaan montaa, niin kuin tälleen näin. Joku semmonen siinä oli. Ei tää nyt ihan mahdottomasti oo, mutta on siellä niin kuin vähän, että jestas, kun on ihan märkeä. Ei voi mitään. Se on semmoista. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin metsä kittää kuin täältä. Tämän videon osalta mennään ensi videossa, missä eikin nähdäänkään. Se olisi moikka moi, moi ja moi, piu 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 piu. Ja niille, ketä kiinnostaa tää ääninauhuri, mikä tää on, niin tää on Zoom F2. Sitten mulla on Sennheiser MKE2, toi lavalierimikrofoni. Noniin, moro!